tänne kun tulee, niin tänne voi tulla oman henkilökuntaansa, yrityksen henkilökunnan kanssa, tänne voi tulla asiakkaiden kanssa, tänne voi tulla ystävien, perheen kanssa. Tuo ottelutapahtuma on se pääasiallinen juttu, mutta täällä on paljon muutakin. Tämä kokemus on niin kuin erinomainen, vaikkei niin paljon oiskaan jääkiekon tai näiden tapahtuman takia tänne. Tämä on elämys jo itsessään, tämä aitio tai VIP-vierailut meidän tapahtumissa. No meillä on täällä monenlaista VIP-pakettia, jos jonkinlaista, vähän seurueen koosta riippuen. Täällä löytyy pienemmälle porukalle toi Stefans katsomoravintola. Meillä on siinä paikkoja 4 henkilölle ja sitä isommille määrille. Sisältää aina erinomaisen Stefans ruokaravintolan 3 ruokalajin menu. Sitten meillä on täällä vähän isommille porukoille aitiokokonaisuuksia 6 henkilöstä aina vaikka 100 henkilöön asti. Pienemmät aitiot on intiimimpiä tiloja ja sitten isommat aitiot niin saadaan väliseinillä katkaistua ja isonnettua aitioita, jolloin me saadaan sinne sit paljon enemmän vielä ihmisiä. Sitten meillä löytyy alakerrasta vuosiaisen periaatteella toimiva kirvesklubi, joka on jopa legendaarinen kokonaisuus. Sieltä saadaan pöytäpaikka koko kaudeksi, sisältää katsomopaikat parhailta paikoilta sekä ruuat ja kevyet virvokkeet sisältyy hintaan. Ja se on meidän supertuote ja se on meidän tämä niin kuin eksklusiivisen VIP-tuote. Fiilis on tosi hieno, kun kävelee areenaan sisään ja tänne aitioihin. Että välillä tuntuu, että tullaanko jäähalliin tai monitoimihalliin vai mennäänkö johonkin hienoon hotelliin. Että on kyllä huikea kokemus ja tosi mahtava elämys. Palvelu on ollut erittäin hyvää ja Tappara Hostit kyllä on meistä pitänyt hyvää huolta. Etukäteen tehdään tarpeet meidän mukaan ja mitään muistuttamista ei ikinä tarvitse tehdä, vaan kaikki on hoitunut ihan pimpan päälle. Et palvelu on erittäin ammattimaista ja korkeatasosta. Nokia-areenan kyllä nämä aitiot on jopa ihan koko maailmassa niin hienoimmasta päästä, missä on päässyt vuosien varrella käymään. Ja sitten vielä lisänä Tapparan joko nykyisestä rosterista käy pelaaja tai sitten Tapparan alumnista käy pelaaja paikan päällä myös tervehtäessä vieraita. Se on erittäin kiva lisä kokonaisuuteen. Kannattaa ilman muuta tulla tänne paikan päälle kokeen tämä upea kokonaisuus ja pelitapahtuma. Jääkiekon ystävä ei mistään muualta saa näin hienoa kokemusta.